tähän mennessä ehkä hirveän kokemus elämässä. Ihan yhtäkkiä. Nyt sattuu. Oi peris. Katsotaan noita käsiä. Noi kädet on tärkeät. Se Pedrokin sille ravisteli niitä käsiä. Niin. Ei. Kielessä sattuu ihan sikaan. Onko sitä maitoa tai jogurttia tai jotain? Ai. Äläpä nyt. On se pakko sitten ottaa. Kaveri tekee kuolemaa tossa kuitenkin. Ei osaa. Onks tossa avattu tämmöstä? Lisää valoa tosta noin. Ei tää pahaa oo. Ei se näytäkään. Kädet. Oikein. Aloitetaan palkanmaksu tässä välissä. Ei pysty. Vois vetää ilman. Ai vettä. Onks sitä jossain sitä? Siinä on koko törppö. Voit sylkeä ihan mihin vaan jos haluut. Tossa on meikän mukille ja siitä. Helpottaa. Joo. Ei vitsi. Ei tää tunnu mahassa. Nyt tuntuu korvissa niinku Pedro sedällä.